Mä olen Postille tullut töihin 1.3.1998. Nykyään teen Helsingin postikeskuksessa kahta eri työtä. Eli ensinnä kello 13-16 mä oon kupalaiturilla, eli kuljetuspalvelulaiturilla järkkärinä. Ja teen siellä kaiken käsittely, selvitys ja järjestely toimen alkuun siinä itselle ja muille työntekijöille ja kuljettajille. Että se on turvallinen ja sopiva paikka työskennellä. Toinen työ mulla on osoiteselvitys, eli susi.fi. Vanha kansa kutsui susimiehiksi osoiteselvittelijöitä. Ja siinä sitten etsitään vain yksinkertaisesti yhdistysten, yritysten ja yksityishenkilöiden osoitteita, kadonneita osoitteita. Ja se on semmoista hienoa dekkarityötä. Mä tosiaan asun Lohjan Virkkalassa, 75 kilsan päässä Helsingin postikeskuksesta. Eli työmatka on 150 kilsaa päivässä. Istun busseissa yli 4 tuntia päivässä ja varron varmaan noin 1,5 tuntia niitä busseja. Niin se on sovittu niin, että mä voin aloittaa täällä kello 13. Ja sitten sovittu niin, että mä pääsen 22.10 Lohjan bussiin, jolloin mä ehdin kotiin yleensä ennen 12:30. Tietyt hommat ovat samoja edelleen. Joitakin hommia on poistunut ja joitakin hommia on tullut lisää. Mutta käytännön isoin muutos on se, että meillä on paljon enemmän tullut koneita tänne Helsingin postikeskukseen. Mutta se meidän perus laiturityötä tai selvitystyötä ei vähennä millään lailla. Se homma on täysin samaa, mitä yli 20 vuotta sitten. Posti on työpaikkana ihan hyvä paikka ja töitä kyllä on tähän saakka riittänyt hyvin. Totta kai sitten muutosjuttuja täällä tulee koko ajan ja tänäänkin ollaan lehdistä saatu taas lukea näistä meidän vähennyksistä Tamperetta käsitelleen telleitä uutisia ja se, että työyhteisö on hyvä, koska meitä on paljon täällä, jotka on ollut yli 20 vuotta töissä ja täällä on paljon tullut vuosien varrella tuttuja kavereita, joiden kanssa on voinut sitten vapaa-ajallakin kaikkea harrastustoimintaa järjestää. Ja me tiedetään, että kirjeposti vähenee koko ajan ja totta kai se menee entistä enemmän konelajittelun suuntaan, niin työntekijöitä tarvitaan ehkä sitten jatkossa vähemmän, koska koneet tekee meidän puolesta suurimman osan töitä. Mutta perustyö ei täältä häviä mihinkään. Että kyllä posti tulee jatkossakin olemaan ja tuomaan meille postilaatikkoon ne lehdet ja kirjeet ja laskut.